Väitetään, että opiskelijat eivät viihdy koulussa. Opiskelijat kuvaavat koulua ja opiskelua epämotivoivaksi, eivätkä opettajat jaksa innostaa opiskelijoita. Opettajakaan ei aina viihdy koulussa. Opiskelijat eivät jaksa innostaa opetuksesta, vaikka opettaja on mielestään keksinyt todella innostavia metodeja opettamiseen. Hyvinvoiva ja koulussa viihtyvä opiskelija todennäköisesti oppii paremmin ja pääsee parempiin tuloksiin opiskeluurallaan. Mistä opiskelijoille voitaisiin valaa intoa ja motivaatiota opiskeluun ja edistää heidän hyvinvointiaan? Useissa hyvinvointitutkimuksissa on havaittu, että työn mielekkyys ja mahdollisuus vaikuttaa omaan työhön lisää viihtyvyyttä ja motivaatiota työpaikalla. Näitä tutkimuksia voi hyvin soveltaa myös koulumaailmaan. Kun opiskelija saa osallistua oman oppimisensa suunnitteluun ja toteuttamiseen, hän voi paremmin. Kouluhyvinvointi on monen tekijän summa. Siihen vaikuttavat opettajien toiminnan lisäksi koulun yleiset toimitavat, opiskeluilmapiiri, opiskelijan tunne opintojen hallinnasta ja omista vaikutusmahdollisuuksista opintoihin sekä myös viime kädessä opiskelijan näkemys oppilaitoksesta ja opiskelusta ylipäätään. Valtauttamalla opiskelija oman oppimisensa omistajaksi vahvistetaan samalla opiskelijan kokonaisvaltaista hyvinvointia, kun elämänhallintataidot ja opiskelijamotivaatio kasvavat. Valtautuminen. Mitä se on? Valtautuminen on itsemääräämisoikeutta ja vastuunottoa omasta toiminnasta. Se on ymmärrystä omasta roolista ja vaikutusmahdollisuuksista ympäröivässä tilanteessa. Se on aktiivinen toimintamalli yhdessä sovittujen normien ja reunaehtojen sisällä. Tavoitteelliseen oppimiseen ohjaava koulu on prosesseiltaan läpinäkyvä ja selkeä ja se tukee opiskelijaa muodostamaan vision omasta osaamisesta koulun loppuessa. Muodostettu visio on opiskelijan tahtotila, jonka saavuttamisessa opettajat ja koulun henkilöstö auttavat opiskelijaa. Opetusmetodit ovat keinoja, joilla toimintaa ohjataan visiota kohti. Oppimista koskevien tavoitteiden on oltava myös kaikkien opiskelijoiden, opettajan ja rehtorin tiedossa, jotta kukin tietäisi oman osuutensa niiden toteuttamisessa. Koulun arvot eivät siis ole pelkkiä kirjoitettuja korulauseita, vaan yhteisiä toiminnan pelisääntöjä, joiden avulla oppiminen mahdollistuu. Pelisääntöjen reunaehtojen ollessa kaikille selvät, on opiskelijalla mahdollisuus vaikuttaa opintoihinsa ja opettajalla vapaus tukea opiskelijaa tämän opinnoissa. Joustava rakenne tarjoaa parhaat välineet oppimiselle. Rajoittuneet ja jäykät rakenteet sekä pelkkään pedagogiseen auktoriteettiin perustuva opettajuus ei enää toimi rajussa kouluympäristön muutoksessa, koska opetus ei silloin pysty nopeasti vastaamaan erilaisten opiskelijoiden yksilöllisiin tarpeisiin. Oppimisprosesseja ei oppimisen luonteen muuttuessa enää voida välittömästi kontrolloida. Siksi tarvitaan luottamuksen, toiminnallisen joustavuuteen ja opiskelijan osallistamiseen perustuva toimintakulttuuri. Opiskelijan osaamisen kehittäminen edellyttää, että opettaja tunnistaa opetusmateriaalista sekä tiedollisen että tulevaa oppimista tukevan ydinaineksen. Tiedon soveltaminen nousee osaamisen mittariksi yhteiskunnassa, jossa tietoa on saatavilla rajattomasti. Opiskelijan valtautumista tukevassa koulussa eriyttäminen on läsnä oppitunneilla ja koulun rakenteet mahdollistavat monipuolisen eriyttämisen. Eriyttäminen mahdollistuu parhaiten, kun opetustilat ja apuvälineet ovat Eriyttämistä tukevia. Opettajan tehtävänä on tukea opiskelijoita saavuttamaan tavoitteensa. Entistä tärkeämmäksi nouseekin vuorovaikutteisuus, kuunteleminen, kannustaminen ja luottamuksen rakentaminen. Opettajan on myös osattava tukea elinikäistä oppimista, sillä hyvillä oppimisstrategioilla varustettu ihminen selviää helposti myös työelämän muutoksista, joita hän varmasti tulee kohtaamaan elämänsä aikana. Opiskelijaa voimaannuttava opetus antaa tilaa opiskelijan erilaisuudelle, inspiroi innovatiivisuutta sekä tukee aitoa oppimista. Osaamisen vaatimukset synnyttävät positiivista tai negatiivista painetta. Hieman mukavuusalueen yläpuolelle asetetut vaatimukset luovat opiskelijalle oppimisen mahdollisuuksia ja vireyttä. Liian korkeat tai liian matalat vaatimukset puolestaan passivoivat opiskelijaa. Realistisen optimistinen tavoitteiden asettelu Haasteiden kohtaaminen ja niistä opettajan avulla selviytyminen tukevat voimaannuttavaa opiskelua. On todettu, että vaikuttamismahdollisuudet omaa oppimista koskevaan tavoitteiden asettamiseen ja koulun pelisääntöihin vahvistaa opiskelijoiden kouluhyvinvointia. Opiskelun tule tuloksellisuutta voidaan lisätä tukemalla opiskelijan opintojen suunnittelua sekä jakamalla tavoitteiden saavuttamisen vastuu opettajan ja opiskelijan kesken. Hyvä opiskeluilmapiiri syntyy toisten työn arvostamisesta, avoimuudesta, auttamishalusta, onnistumisesta ja luottamuksesta. Asenteet ovat suhteellisen pysyviä käyttäytymiseemme vaikuttavia tekijöitä, joiden perusteella ihminen havaitsee ympäristönsä ja tulkitsee sen tapahtumia. Siksi jokainen opiskelija kokee opiskelun eri tavoin. Myös psykologinen pääoma, persoonallisuus, aikaisempi osaaminen sekä terveys ja fyysinen kunto vaikuttavat kouluviihtyvyyden kokemiseen joko vähentäen tai edistäen sitä. Ihmisen sisäistä voimavaraa, jonka avulla hän voi kohdata vaikeita tilanteita sekä ehkäistä niihin liittyviä ahdistuksen ja turvattomuuden tunteita, kutsutaan psykologiseksi pääomaksi. Sen keskeiset ulottuvuudet ovat itseluottamus, toiveikkuus, realistinen optimismi ja sitkeys. Nämä ominaisuudet eivät ole syntymälahjoja, vaan kehittyvät myös aikuisena. Opiskelijaa valtauttava opetus tukee psykologisen pääoman positiivista kehitystä. Opettaja voi lisätä opiskelijoiden hallinnan tunnetta kiinnittämällä huomiota opiskeluympäristön toimivuuteen ja avoimuuteen sekä ottamalla huomioon opiskelijoiden toiveet, kyvyt ja tavoitteet opetusta suunniteltaessa. Tämä on tärkeää, koska onnistumisen kokemukset kasvattavat myös elämänhallintaa, joka osaltaan vaikuttaa opiskelijan valtautumiseen. Oman oppimisensa omistajaksi valtautunut opiskelija janoaa jatkuvaa kehittymistä ja uuden oppimista. Kehittymisen hingun omaava ihminen näkee ympäristönsä huomattavasti positiivisemmaksi kuin henkilö, joka on menettänyt kiinnostuksensa itsensä kehittämiseen. Opintojen sopiva haasteellisuus, vapaus, ryhmän ja opettajan tuki edistävät kehittymisen halua. Valtautunut opiskelija kokee usein opiskelun myös voimaannuttavana. Sillä opintojen vaatimusten ja opintojen vaikuttamisen mahdollisuuksista syntyy aktiivinen hyvinvointia lisäävä kehä.